Morjesta päivää. Mä tuossa nyt tänäpä käytin toi kytkimen sit vielä kerran auki. Kun tuli mieleen ja rupesin pohtimaan, että mitä mulla tuolla varaosa kasas on. Niin tässä on tää kytkinakseli, mikä siellä oli paikallaan. Tässä on melkein 2 mm pykälää. Niin kävi penkomassa tuolta noin. Sieltähän löytyi melkein virheetön tämä kytkinakseli ja tämä kytkinakselin pooriholkki löytyi myöskin parempi kuntoinen kuin tämä, kun tämä on aika paljon tuolta sisältä kulunut, niin löytyi parempi kuntoinen holkkikin tuohon. Niin. Käytin ensin sitten vielä irrallaan toin asetelma sieltä ja sit nuohosin tää hiukan ruostuneen pinnan tosta, et löytyy nyt ajoitusmerkit paremmin ja vetäisin siihen vähän maalia päälle, et jos ei se niin ruostuisi, löytyis tarvittaisi helpommin noit yläkuolokohta ja ennakkomerkit. Tää nyt on vain ennakkomerkkejä vaan 30 asteeseen saakka, et katsotaan nyt riittääkö se. Mut joo, sitten kun sain ton kytkimen siitä tapuloitu kassa, siinä on nyt toi kytkin on niinku irti painettuna. Niin, sen verran piukkasia tuolla 75-senttisiä putkivarjalla, niin sitä saa kyllä ihan yhden kädellä kyllä ihan niinku tosissaan vääntää. Tää nuppin jarruthan, tämähän on niinku hyvin yksinkertainen vanha systeemi. Jarrukengät. Tämmöset näin. Ja toi jousi tulee tonne yläpäähän ja toinen jousi tänne alapäähän. Niin näitä nyt on ihan kiilottuneet, kirkkaat nää kengät, kun eihän nää jarrut 60-luvun tai oikeastaan 52-3 asti ollut jo tämä sama jarrusysteemi, niin eihän se näissä 460 sellaisia painoja, mitä silloin on ajettu, niin ne oli jo silloin jo alamittaiset. Saatikka sitten tuo jossain mäkikisoissa, kun mennään tota noin, niin 20 kilometriä lujempaa mäkkeä ylös ja kuorma on 2-3-kertainen määrä siihen, millaiseen näitä on suunniteltu, niin tolkuttoman alamittaisethan noin on. Sitten tulikin sitten tota noin, myöhemmin levyjarrut. Levyjarrut, tämä levitisysteemi, mikä tällä jarrulle on tämmöinen hyvin yksinkertainen. Tuolta. Vetotanko vettää tätä levitin kilpukkaa. Niin. Tässä kun nämä jarrut on niin aneemiset näille nopeuksille ja painoille, niin. Ne on esimerkiksi Sammin mäkikisan jälkeen jo 2 vetoa vetäsen ja 50 mennään mään päällä ja 7-8 tonnia on koukus kuormaa ja tarvitsisi saada pysähtymään noin 70 metrin matkalla, niin noita on oltava kunnossa, noita tarvitsee vaan taas santapaperi karhentaa nämä jarrukengät. Samaa se kuin tämä jarrurummun sisäpinta karhentaa. Kyllä tämä vähän lämpöisen on tuolla ollut, kun on maalit palannut pinnasta pois. Kyllä siihen niin julmettu kuumuus tulee ja tuo jarrupolkimen, kun siellä saa niin oikein ottaa ratista kiinni, vetää vastaan ja käytännössä niin yhden jalan seisoo polkimen päälle, pyörät saa lukkoon siellä, niin
tai peräreppuun mä en nyt laittanut vielä paikalleen, kun huomattavasti mukavampi, kun ei tässä ole tätä nostolaitesysteemiä, mitä sä edes käydä näitä jarrut täältä huoltamassa, että ei tuo nauhoison pintaa hyvin ja systeemit, levitisysteemit toimii ja noin, mutta hiukan voidella ja herkistellä niitä vielä ja nauhat karhentaa tuosta 80-120 santapaperilla toi rumpu karhentaa, niin tulee ihan toisenlainen pito, että se on näköjään vähän käytännössä silleen, että yksi tuommoinen sammimäkikin saa kaksi vetäisyä, lyhyt jarrutusmatka, niin se on tuo jarruhuoltotehtävä joka reissun jälkeen. Kun se jarrutusmatka on siellä todellakin niin lyhykäinen, että siellä niitä jarruja tarvitaan. Mä sain tosiaan jo eilen tämän puoliskot kassaan ja kytkimme koottu, mutta tänäänpä tosiaan toisit vielä toi akselivaihdon, tämä akseli, siinä ei ole juurikaan kulumaa tuolla ollenkaan. Niin. Pistinpä sitten vielä paremman tuossa akselis, mikä siinä oli eilen paikallaan, niin siinähän oli melkein 2 milliä kulumaa pooreissa. Niin. Mutta sitten kun tosiaan tuolta osakasas löytyi parempi, niin totta helkkarissa sitten sinne. Mä jatkan tästä tätä jarruhuoltoa. Karhennan santapaperin kassaa ja sitten vielä kurkkaan noin toisen puolen ja sen jälkeen sitten nostelen varmaankin toinen ohjausimpukka tankki mittaristo paketin paikalleen. Et saa sen siitä siltä osin sitten taas kasaan ja sitten sen jälkeen toi tämä nostolaitepaletti siihen. Sen takia mä en tätä tosiaan nostanut, kun tässä on tää nostokynkkä, vivut, kun ne tulee tuohon jarruun vähän niin kuin ulkopuolelle, ne olisi ollut tuossa hankaloittamassa hommaa, niin jätin toi laittamatta nyt sitten vielä. Mutta me varmaan kenties ehkä palaillaan huomenna, sitten katsotaan missä vaiheessa tämä projekti silloin on sitten tarvitsisi varmaan seuraavaksi kääntää tässä toista päin, kun on saanut toi ohjauspulpetin ja noit siihen paikalle ennen kuin rupeaa moottori aukomaan. Niin kiekauttaa se keikauttaa tuosta noin toista päin, mutta katsotaan palaammeko huomenna asiaan ja missä merkeissä, mutta tämmönen pikku pätkä nyt tähän kohtaan. Se on moro tältä päin.